kokemus tästä luokasta. Mika ajaa kumminkin vasta toista kilpailua ja samalla Lüthi on ulkona, eli Mika on yhden pykälän nyt korkeammalla, eli Mika on kuudentena nyt. Niin, tässä oli tämmöinen yhteinen ryhmä sijoista 6-13 koko joukko yhdessä nipussa ja nyt sitten Lüthi siitä lähtee kärjestä. Ja näin ajautuu. Ilmeisesti tekninen vika ajautuu ulos. Eli ilmeisesti pyörä hajoo ja hän nostaa sen pystyyn ja ajaa suosilla tänne hiekalle. Koska muuten hän jatkaisi kyllä tästä, jos vaan olisi tavallisesti.